Linnut ne laulaa ja sirkat soittaa, taitaa tulla talvi. Linnut ne kiittävät ruokkiansa, kun saavat ravintoa. Kiitos ruokkijat jokaiselle, ootte ihania. Me pikkulinnut ja muut luontokappaleet, olemme kiitollisia teille. Ootte ihania, kun pidätte meidän linnunpöntöstämme, eli mökistämme hyvää huolta. Me asutaan niissä talvisin ja pidämme teille hyvän laulutuokion. Tipitii, tipitipi, tipitii, kevät on vallaton. Tipitii, tipitipi, tipitii, on rakkaani mun. Lennä mun lempeni laulu, siellä mun rakkaani on. Minä lintu laulan jokaiselle, kun syö tässä pikku murkinaa. Hyvää jouluntaikaa, pikkulinnut. Odotusta teille. Minä pidän teistä hyvää huolta. Jep, tiedetään. Lisää ravintoa aina, kiitos. En ole nälkä, kun kylmä on. Thank you. Moi moi, pikkulinnut. Love you.